Hei ja tervetuloa Täpinöissä podin pariin. Tässä podcastissa 2 30 kaverusta intoilee estottomasti viikoittain vaihtuvista aiheista herkullisen kahvikupposen äärellä. Minä olen Onni ja hyvä ystäväni tässä ruudun toisella puolella on Kalle. Mistä me ollaan, Kalle, tänään Täpinöissä? Me ollaan tänään Täpinöissä, koska meillä on tiedossa sinun kanssa ja yhteisen Kuoman kanssa sellainen reissu tässä hyvin pian, niin nyt meillä on suuri superhyper Metallica-jakso. Mitä siihen sanoisit? Minä sanon, että tämä on erinomainen aihe, josta olen ollut äärimmäisen täpinöissä jo tässä kohta parisen kuukautta, ja vielä pitää kuukauden päivät olla täpinöissä. Näinpä. Eli ei muuta kuin introt pyörimään ja hanaa. Elikkäs tämmöisen aiheen kaivoin naftaliinista, kun muistin, että mehän ei olla jotenkin järjenvastaisesti, me ei olla vielä tehty tästä jaksoa aikaisemmin, mikä on kummallista, mutta näin se vaan on. Että siitähän me aika paljon tuolla niin kuin siviilin puolella pölistää myös, ja nyt kun on hitto keikkareissu tulossa ja kaikkea. Elikkä rakas kuulija, me mennään Onnin kanssa katsomaan tuonne, oliko se Hartwall Arena vai? Olympiastadionilla. Olympiastadionille mennään katsomaan kuule kesäkuussa Metallicaa. Tulkaa nykimään hihasta, jos näette, mutta kuitenkin niin me ollaan siitä tässä intoiltu, kun ne on aika vanhoja ukkeleita. Taisi olla, että Kirkki on jo 61 ja toi Hetfieldi James täyttää 61 tänä vuonna ja toi porukan nuorimmainen Robert Trujillo, niin sekin täyttää 60 tänä vuonna. Niin ne alkaa olla eläkeikäisiä kohta. Niin ei ne loputtoman monta. Sitä voisi melkein sanoa, että ne alkaa olemaan meidän sukupolven Rolling Stonesit, jotka sitten tekee 18 jäähyväiskiertuetta, mutta jotenkin alkaa tuntumaan, että nämä pikkuhiljaa alkaa olemaan niitä niin kuin viimeisiä kertoja, jolloin on mahdollisuus nähdä Metallica livenä silleen, että ne vielä kuulostaa Metallicalta. Että ei ole semmoinen niin kuin, vanhojen hiilosten lämmittely niin sanotusti. Jep. Ja vaikka tuossa Rolling Stonesissa, niin sinä tarvii hirveästi takoa tuplia, niin sitä voi tehdä niin kuin vielä ikämiehenäkin paremmin. En mä muista takoako Metallicakaan tuplia. Onko Vanin siinä väliosassa, niin onko se tuplapedaali? On, ja onhan siellä vaikka mitä kaikkea hurjaa. Dyers Eveä ja muuta kaikkea hyvää on tarjolla. Ja kyllä siellä, niin kuin olet joskus aiemmin sanonut, niin tuplia pitää polkea ihan kyrpänä. Kyllä, niitä pitää. Se on niitä elämäntotuuksia. että joo, tämä on vähän sellainen, että mulla on ollut semmoinen vaihteleva suhde Metallicaan, että se oli oikeastaan, nyt jos mä oikein tarkkaan mietin, niin olisikohan se ollut ihan ensimmäistä musiikkia, mistä mä oon oikeasti innostunut elämässäni. Se oli varmaan just Metallica, ja sitten välillä mulla on ollut semmoisia jotenkin uskottavuuskausia elämässäni, että ne on hirveästi mölissyt siitä, miten paljon mä sitä Metallicaa kuuntelen. Että aina, jos joku on kysynyt vaikka, että tykkääkö sä jostain hevistä, niin mä ennemmin sanon, että joo, kyllä mä kuuntelen jotain Dienttiä tai jotain semmoista. Kun se on niin semmoinen standardiasia tykätä Metallicaa, että se on vähän sama kuin sanoisit, että tykkäät Simpsoneista ja Titanicista ja en tiedä, tuollaisista jutuista. Että se on niin se on semmoinen niin kuin kitaramusiikin pirkka siinä mielessä, että se ikinä petä, mutta se pari vaan palaa aina uudestaan ja uudestaan, vaikka kaikki sitä nyt tykkää. Joku joskus sanoi, me aikaisemmin viittasin jo tuohon Rolling Stonesiin, että Metallica on vähän niin kuin Rolling Stones, mutta joku, en muista kuka, mutta joskus vuosia sitten sanoi muusikoiden.netissä, mikä on tämmöinen hieno foorumi soittoharrastuksesta nauttiville, niin joku sanoi siellä Metallica-ketjussa, että Metallica on vähän niin kuin eppunormaali. Että kaikki tykkää siitä vauvasta vaariin ja sitten silleen niin kuin genrerajojen yli. Ja se ei niin kuin ole mitään lopulta ihmeellistä, mutta se kuulostaa hyvältä ja toimii aina, missä tilanteessa tahansa. Jep. Toi on kyllä aika hyvä tiivistys.
sillä erotuksella, että kyllä se on aika ihmeellistä, jos menet niihin ihan parhaisiin hommiin, mutta kuitenkin niin kuin varmaan ajetaan sitä takaa, että se on sellainen, että se vaan niin kuin toimii aina. Et sillä on ihan syykin, minkä takia se on ihan niitä maailman, taitaa olla, no ainakin heittäen on historian suosituin heavy-yhtye, että vaikka muitakin isoja on ollut, Sabbathit myynyt ainakin noita reunion kiertueita isoilla stadioneilla loppuun ja muuta, ja Iron Maidenit ja muut, ja AC/DC. Tosi AC/DCssäkin on vähän semmoinen ikuisuusjuttu, että onko se nyt metallikaa vai onko se hard rockia, ja onko se erolla mitään väliä. Se menee minusta ihan vaan rockin puolelle, että Metallica on metallimusiikkia ollut alun perin, niin kuin thrash-metallia ollut alun perin, ja sitten siellä on niitä Loadin aikaisia ja Black Albumin se ysäri koko 90-luku käytännössä tehtiin hard rock dippaus, mutta kyllä se pohjimmiltaan sitten metallia ollut aina. Jep. Ja sitten tuossa on se, että silloin jos mä vaikka kuuntelen jotain hevilevyä, mikä on alan piireissä tosi ylistetty ja on tosi uskottavaa sillä hetkellä sitä digata ja kaikkea, niin sitten mä kuuntelen sitä ja mä oon silleen, että joo, tää on kyllä aika hyvä, mutta sitten mä rupean miettimään, että syvällä sisimmässä, niin uskonko mä siihen, että tämä on parempi levy kuin Master of Puppets vaikka. Ja sitten niin kuin, eihän ne juuri koskaan ole, että se on aikaa kestänyt, että jos kirjoitat sellaisia biisejä, mitä nyt on kaikki Creeping Deathit ja Batterit ja kaikki, mitä niitä löytyy tuolta nyt kasaridiskografiasta, niin onhan sille syykin, minkä takia ihmiset menee niistä sekaisin vielä vuonna 2024. Että niitä ei vaan semmoisia riffejä, kuule moni vetäisi hatusta, mutta ne vetäisi silloin. Jep, itse Metallica on ollut tärkeässä osassa myös omaa semmoista niin kuin soittoharrastusta, että nuorena pojan koltiaisena alun perin tartuin kitaran kaulaan tai tartuin kitaraan sen takia, koska halusin olla elämässäni kuin James Hetfield ja tykittää niitä riffejä tiukalla down-pikkauksella. Noin se menee, että mullakin oli varmaan kitaralla ensimmäiset asiat, mitä opin ikinä soittamaan, niin ne oli Metallica. Ihan ensimmäinen asia oli Nothing Else Mattersin se arpekkio-homma, kun on pelkkiä vapaita kieliä siinä. Joo, minulla taisi olla ihan ekoja, taisi olla Seek and Destroy, se pääriffi. Niin se on niinku semmoinen, minkä soitan melkein joka kerta, kun kitaraan tartun. Ja on soittanut viimeiset 16 vuotta melkein joka kerta, kun kitaraan tartun. Jep. Mulki on se, että jos mä kitaraan tartun ja sitä vaikka niin kuin yli puoli tuntia soitan, niin jossain vaiheessa mä soitan tuon Unforgivenin sillä. Että ne on niitä jotenkin ydinkiviä, että niihin menee, sormet vaan taipuu niihin uudestaan ja uudestaan. Tai sitten, mitä mä vielä useammin soitan, niin mä soittelen semmoisia fingerpickin versioita noista niin Metallican kitarasooloista. Että melkein varmaan se Nothing Else Mattersin soolo on se, mitä mä eniten soitan, jos mulla on kitara jossain niin tassuissa. No, se oli myös ensimmäisiä kitarasooloja, mitä minä itse opettelin. Se oli jo villiä, kun lähti kaikessa fanituksessa aina semmoista, että niin kuin ensin on silleen, wow, tämä on siistiä, silleen isolla pensselillä maalata, että tämä kokonaisuus on tosi mielenkiintoista. Tiukat riffit, hyvää paahtoa, mutta sitten lähdetään neppailemaan ja nörtteilemään asiaa, niin sitten se oma maailma räjähti siinä kohtaa, kun sain selville, että kun normaalisti Kirk Hammettihän soittaa nämä kaikki Metallica-soolot, mutta sitten oli aina tykännyt Nothing Else Mattersin soolosta enemmän kuin mistään muusta Metallican soolosta, ja sitten kävi selville, että se on Jamesin soittama, niin sitten se oli semmoinen, että maailmat räjähti sisimmässäni, ja löytyi taas uusi aste semmoiselle Metallica-fanitukselle. Jep. Se on kiva, että mainitsit nuo soolot, koska nyt kun mä mietin vielä taaksepäin, että jos mä sen Metallican kautta silloin pikkupoikana innostuin musiikista, niin mä muistan vielä tarkan hetken, milloin mä innostuin Metallicasta. Kerro toki. Mä innostuin, tai se mikä musta niin herätti semmoisen, että tuot on nyt pakko kuunnella enemmän, niin se oli Unforgivenin kitarasoolo. Koska niin kuin kuuntelin sitä, joskus se tuli jostain radiosta pienenä kuulija, ja sitten mä mietin, että niin tuossa ei ole nuottiakaan, mitä voisi muuttaa, että se paranisi. Ja sitten mä ajattelin, että miten joku on voinut tehdä noin tuommoisen niin täydellisen asian, että kun se on hienosti rakennettu soolo, että se niin kasvaa ja sitten se niin kuin, ja sitten mä jotenkin tajusin siitä, että vaikka toi on tollainen, mitenköhän kauan se kestää, kestääköhän se edes 10 sekuntia,
no kuitenkin niin semmoinen aika lyhyt pätkä, niin se on tavallaan semmoinen teos jo itsessään, että siinäkin on jo semmoinen ikään kuin intro ja outro ja niin kuin, että siinä on osia paljon siinä soolossa jo itsessään ja sitten miten se kasvaa semmoiseen huipentumaan, niin se oli musta hienoa silloin. Ja sitten kun jälkikäteen oppinut, tai siinä, mikä se oli, Year and a Half in a Life of Metallica, se dokkari Ysäri-alusta Black Albumin teosta, niin sit saa ainakin semmoisen kuvan, että ne monesti kokeili soittaa sitä sooloa, ja sitten se vaan niin kuin yhdellä kertaa napsahti. Ja sitten siinä oli aika paljon sellaista kirki-improvisaatiotakin mukana. Niin se, mä ainakin haluan ajatella, että se soolo, mikä on siinä levyllä, niin se on ensimmäinen kerta, kun se soitti sen just sillä tavalla. Joo, kun minun muistikuva on kanssa se, että Bob Rock ruoski kirkkiä siinä, että minkä Bob Rock oli siis tämän Black Albumin tuottaja, ja ruoski, että minkä takia nyt tämä kaikki soolot kuulostaa ihan paskalta, tälleen niin kuin vapaasti siteerattuna, niin sitten me muistan siitä sen jonkun yhden lauseen, mikä oli, että näytäpä Kirk nyt, minkä takia sut on valittu vuoden parhaaksi kitaransoittajaksi. Ja sitten Kirka nykäisee sieltä sen soolon yköisellä purkkiin, ja sitten siitä tuli ikoninen sävellys sävellyksen sisällä. Jep. Joo, jotain tuollaista se kyllä oli. Siitä aikaa kun on nähnyt se, mutta pitää katsoa se uudestaan, se jossain YouTuben kätköissä on. Ja siinä on vielä tärppinä, minkä mä oon sulle joskus linkittänyt, että YouTuben kätköistä löytyy nyt myös niistä niin pelkistä outtakeista siitä dokkarilta niin koottu uusi dokkari, mikä on niin kuin käytännössä niin kuin toinen kokonainen elokuva siltä samalta aikakaudelta. Niin kyllä me hemmotellaan piloille nyt internet-aikana. Joo, niin sano vaan. Niin, sitä vaan, että se oli mulla semmoinen, mistä se lähti se homma. Tai lopullisesti lähti. Joo, minulla on kanssa niin kuin nuoruudessa, lapsuudessa oli se, että just kun internetin kautta kaikkea kyllä löytyy ja kaikkea pystyy vähän kuuntelemaan, mutta YouTube ei esimerkiksi silloin ollut olemassa vielä, kun minä aloin intoilemaan Metallicasta. Ja minä muistan Tallinnan joltain perhereissulta, niin paikallisesta levykaupasta sitten tuli ostettua Kill 'Em All, Master of Puppets ja And Justice for All. Ja sitten vielä kaiken päälle tämä DVD Black Albumin kiertueelta jostain San Diegosta vuodelta 1991 taisi olla. Ja se koko keikka ja se keikan se raivokkuus ja se energia, mikä siellä niin kuin sen tallenteen läpi välittyi, niin teki lähtemättömän vaikutuksen. Ja se on semmoinen niin kuin keikkatallenne, jota minä pyörittelen päässä. Niin aina jos joku pitää mainita Metallican joku live-keikka, niin minulla tulee ensimmäisenä mieleen se vuoden 1991 Black Albumin kiertueen tallenne San Diegosta, jonka Tallinnasta olen nuorena poikasena ostanut. Ja sitten kuluttanut loppuun DVD-soittimessa niin kuin kymmeniä ja kymmeniä, ellei satoja kertoja. Ai että. Mulla tulee, jos mun pitää miettiä jotain Metallica-keikkaa, niin tulee ehdottomasti se SM-konsertti, Symphony of Metallica, koska niin sä lähdit tolleen varmasti paljon paremmilla levyillä liikenteeseen kuin minä, kun mä muistan, että joskus silloin pikkupoikana, olisiko se ollut joko Jyrki-ohjelma tai listaohjelma, niin mä muistan nähneeni, silloin pyöritettiin oli se Memory Remains, se video soi siellä paljon. Ja sitten mä ajattelin, että siisti näköistä meininkiä, että ne näyttää semmoista vaarallisilta jätkiltä ja ne heilu semmoisessa, siinä oli semmoinen keinu, en tiedä muistako sitä video, mutta niin, siinä oli sellaista ja sitten mä muistan nähneeni myös ton Until It Sleeps-videon, josta mä ajattelin, että oikein aika hienoa meininkiä. Sitten mä ajattelin, että nyt on pakko saada tätä Metallicaa, mutta ainut levykauppa, mihin mä pystyin pääsemään, se ei ollut edes levykauppa, se oli sellainen niin kuin joku yleisrautakauppahenkinen paikka kuin Musta pörssi Ysärin lopussa, niin mä kävin Outokummun mustassa pörssissä, missä myytiin jotain polkupyöriä ja semmoista, niin siellä oli semmoinen pikkuriikkinen levyosio, mistä mä löysin
lopulta niin löysin Garage Incin ja Reloadin ja SM:n, mitä yleisesti pidetään, myöhemmin sain oppia, että sitä pidetään niin kuin huonoimpana mahdollisena pötkönä Metallica-levyjä, ainakin siihen asti, kun ei ollut tullut mitään Saint Angereita ja Luluja vielä siinä kohtaa, niin niitä ajateltiin, että toi on niin kuin huonoin mahdollinen piste, mistä aloittaa, mutta siitä mä kuitenkin aloitin, ja sitten se SM oli niistä kolmesta se, mitä mä ylivoimaisesti eniten kuuntelin, kun siellä oli melkein kaikki no ikimuistaisimmat S-biitit, siellä oli Master of Puppetsit ja Call of the Cthulhut ja mitä kaikkea sieltä löytykää. Mutta niin kuin yli kaiken mä tykkäsin, oli niin Bleeding Me ja Outlaw Torn. Niitä mä kuuntelin ihan jatkuvasti uudestaan ja uudestaan. Etenkin kun siinä Bleeding Meissä niin James Hetfield laulu silleen oikeasti korkealta ne kertsit. Ja sitten mä mietin, että vitsi miten hyvä ääni tuolla, että se niin kuin pääsee noin korkealle sillä tavalla, että sillä ei niin kuin ohene se ääni yhtään, vaan se niin kuin kuulostaa semmoista jotain viikingiltä, kun se laulaa siellä. Siitä dikkasin. Joo, SM on kyllä niin kuin, minun mielestä James Hetfieldin laulusoundi on parhaimmillaan siinä SM-keikan aikaan. Harmi, että se niin kuin varsinainen Metallican ulosanti sitten uusien biisien ja levyjen muodossa oli vähän heikompaa kuin mitä 80-luvulla. Ja täytyy tunnustaa, että minunkin se ensikosketus Metallicaan ei ollut nuo klassikkolevyt, vaan vanhempien levyhyllystä löytyi Loadi, joka oli minun ensikosketus Metallicaan, ja sen kuunneltua olin silleen, että no, eipäs tämä kovin kummonen orkesteri olekaan. Mutta sitten maailma aukeni, kun sain selville, että hetkinen, heillähän on vähän erilaisia levyjä myös olemassa, ja sitten sukellettiin sinne Rassin syvään päätyyn ja lähdettiin nautiskelemaan siitä lainausmerkeissä oikeasta Metallicasta, vaikka Until It Sleeps ja King Nothing ja muutamia herkkuja sieltä Loadilta löytyykin. Jep. Joo, se oli kyllä semmoinen käänteentekevä löyty, ja sitten mä muistan vielä totakin ennen, joskus olisinko mä ollut ehkä joku 7-vuotias tai jotain, niin mä kävin mun serkkujen luona, tai niin kuin ne oli jotain pikkuserkkuja, ja sitten pikkuserkun isoveljen hyllyssä oli Metallican Kill 'Em All CD-nä, ja sitten mä katoin sitä kantaa, että tässä on vasara ja verta ja kaikkea. Sitten mietin, että no, tää on varmaan hurjaa musaa, että saankohan mä edes kuunnella tämmöistä. Kaikkea. Mutta en mä sitä Kill 'Em Allia silloin kuullut, sitten menin pitkä aika ennen kuin sain sitä kuulla, mutta niin. Ja jäi mieleen jo toi niin kuin kansitaidehomma. Ja olisikohan sillä ollut Master of Puppets ja Justice for All kanssa, koska musta tuntuu, että nekin saattoi olla semmoisia levyn kansia, mitkä mulla on jotenkin porautunut mieleen jo sieltä niin kuin ihan ala-asteen alusta asti, niin ne on varmaan sieltä tullut. Joo, siinä oli semmoista pientä vaarallisuuden tuntua, kun kävi kuuntelemaan Metallicaa aikaa kertaa. Ja nuorena poikasena just nimenomaan löytää vaikka Master of Puppetsin jostain kirjastosta, tai näkee kansitaiteet ekana Kill 'Em Allista, tai näkee paidan Metal Up Your Ass, missä vessanpöntöstä nousee piikeillä koristeltu pesäpallomailla ja vai nuija, vai en kuitenkin. Niin. Vai oliko se joku tikari? Jotain nousi kohti derrieriä sieltä vessanpöntöstä. Että kyllä. Niin, siinä oli semmoista pientä vaarallisuuden tuntua, ja se oli semmoinen niin kuin hyvä dippaus sinne metallimusiikin altaaseen, josta sitten päästy sitten muuten omaan musadikkailuun sitten paremmin. Tai oma musadikkailu pääsi siinä kohtaa sitten vähän paremmin vauhtiin. Kun sä vertasit tuossa Eppu-normaaliin, niin mä voisin verrata, että Metallica on niin kitaramusiikin Star Wars. Koska niin kuin, niissä molemmissa on semmoinen, että on se ensimmäinen vaihe, mistä niin kuin kaikki dikkaa, ja mitkä on silleen, että noi oli tärkeitä levyjä, noi oli silleen vallankumouksellisia levyjä. Sitten tulee se prequel-vaihe, mikä niin kuin Metallican kohdalla voisi olla sitä
loading-aikakautta, ja ihmiset on, että ei tämä, niin nyt meni kaikki pilalle tässä, että ei tämä ole hyvä, että hyi, että kaikki on, nyt on lapsuus pilalla ja kaikkea tuommoista. Mutta sitten sen jälkeen tulee vielä jotain huonompaa, mikä saa se niin aikaisemman kauden näyttämään hyvältä. Ja sitten, että siinä vaiheessa, kun tuli ne Saint Angerit ja Lulut, niin ihmiset alkoi olla silleen, että eihän tämä loadi nyt. Itse asiassa täällä Reloadillakin on pari ihan tiukkaa riffiä täällä. Että nämä on ihan, ne voi kokeilla uusia juttuja. Ja toi on vähän sama, että siinä kohtaa, kun Tähtien sota elokuvissa alkoi tulla näitä, niin vaikka tuli toi Solo ja Rise of the Skywalker, mikä se nyt olikaan, niin siinä kohtaa ihmiset alkoi olla silleen, että oliko nämä prequelit nyt niin huonoja sitten kuitenkaan. Että näissä on itse asiassa, onhan näissä, että olihan se Ewan McGregor ihan hyvä tossa, ja kyllähän oli se Duel of the Fates ja kaikkea tuollaista, että niin se vaan muuttuu ajan myötä. Ja sitten nyt, kun on aikaa kulunut niin paljon, niin ja sitten on niinku hyväksytty se, että toi on vaan semmoinen perusasia, mikä niinku se vaan on ja pysyy, ja ne ei ikinä niinku popkulttuurista häviä pois, niin nyt se on sellainen, että hyväksytään se, että siellä on ollut niitä hyviä vaiheita ja vähän huonompia vaiheita, mutta ei kenenkään lapsuut pilalla ole sitten kuitenkaan. No, nyt viime aikoina siis on Hetfield ja Metallican porukka alkanut puhumaan siitä, että mitenkä Saint Anger on alkanut löytää arvostusta fanien piireissä, että onko tämä sitten, että kun tarpeeksi aikaa annetaan, niin alkaa ne Star Wars-esiosat maistumaan, tälleen Some Kind of Monsterin dokkarin katsoneena ja Saint Angeria useasti kuunnelleena, niin en mie kyllä edelleenkään tiedä, että onko ne ihan hirveän hyviä, mutta se on myös Metallica-fanina on semmoinen tietynlainen, vähän sama kuin Star Wars-fanina. Se kokemus on semmoinen, että nimenomaan ne alkupäin jutut on ollut niin priimaa, että just sitten kun alkaa tulemaan sieltä, tulee tämä Hardwired to Self-Destruct ja Lulut ja Death Magnetic, niin sitten ollaan silleen, että joo, kyllä tämä rässiltä nyt kuulostaa, että kyllä nyt ollaan tää on ihan kuin Fight Fire with Fire, nyt kyllä on kyllä semmoista, ihan kuin Puppetsille sopisi kyllä tämä biisi ihan täysin, että kyllä tämä menee, kyllä tästä nyt tykätään, kyllä tämä on hyvä. Ja sitten todellisuudessa se on semmoista niinku, semmoista vähän puoliksi raaksi jäänyttä pizzapohjaa. Jep, että siinä on se sama kuin, mikä se nyt on, se psykologiassa se joku niinku, semmoiset niin vaikeiden asioiden hyväksymisen se joku kaava, että siinä on ensin, mitä siinä on, viha ja sitten neuvottelu ja semmoinen niin kuin totuuden kieltäminen ja kaikkea semmoisia, ja sitten se viimeinen vaihe on se hyväksyntä, niin ehkä se on se, minkä niin kuin pitkään mukana roikkunut Metallica-fani joutuu jossain kohtaa käymään, että tulee se joku lulu ja sitten taas, ei pysty, että miten ne on päästänyt sormien välistä tämmöistä, että oikeasti, että miten voit olla, että sulla on sama kaveri, joka on niin kuin, ollut tekemässä jotain Black Endia, niin miten se nyt kuuntelee jotain Lulun kusisinta fillerirataa ja on silleen, että tämä on hyvä, että tämä pitää julkaista ja kaikkea. Mitä tässä on tapahtunut? Mutta siinä kohtaa sitten tulee se, että ei kun tämä on Lou Reedin oma soololevy, missä Metallica on vaan niinku taustabändinä, että eihän tämä niinku ole George Lucasin visio näistä Star Warsista, että kun Disney osti Lucasfilmin, niin tämähän on nyt niinku Disney-versio tästä, että tämä Lulukin on niinku vaan Lou Reedin niinku näkemys tästä hommasta. Ja kyllä, että tuo on se neuvotteluvaihe. Ja sitten lopussa päästään siihen hyväksyntävaiheeseen, mikä niin mulla meni sillä tavalla, että mä varmaan siinä Death Magneticin kohdalla ajattelin, että on noin aika monta hyvää levyä tehnyt. Ne on ainakin tehnyt 4-5 levyä, jotka on niin kuin silleen melkein kaikkien mielestä, että kaikki näkee niissä se arvon, niin onhan se paljon enemmän kuin mitä moni muu bändi tekee, että sä oot niin kuin noin monta hyvää levyä itsestäsi ulos. Ja sitten mä mietin, että tästä eteenpäin, niin jos Metallica tulee jonnekin keikalle, niin mä voisin sitä ehkä mennä katsomaan, ja sitten jos jollain levyllä on joku vaikka yksi hyvä biisi, niin se on jo niin kuin plussaa, että se ei niin silleen paina, että jos tulee niitä heikompia levyjä, niin tolleen mä oon siihen asennoitunut, ja aina silloin tällä on tullut joku yksi biisi, mistä mä oon tykännyt, että vaikka se
oliko siinä Hardwiredilla oli se Spit Out the Bone, niin se oli musta tosi hyvä biisi. Sitten mä tykkäsin Death Magneticillä, onko se jopa se eka biisi? Mä en nyt saa sen biisin nimeä päähäni. Mut niin, onko se missä End of the Line tai That Was Just Your Life tai joku... That Was Just Your Life, olisiko se? Joo. Se, missä se on julma downpicking riffi. Se, joo, mistä kyllä. On se yksi pätkä, minkä mä oon lähettänyt sulle 1 000 000 kertaa, missä Jamesi studiossa sitä sahaa, ja se on niinku, metronomitkin ajastetaan sen ranteen tahtiin. Huikea kaveri. Joo, mie tiedän biisin. Kun Death Magnetic tuli ulos 2008, niin minä olin 15-vuotias nuori pojan koltiainen. Ja mie kävin julkaisupäivänä ostamassa CD-levyn ihan paikallisesta supermarketista. Ja sitten meillä oli paikallisen nuorisotilan yhden nuorisotyöntekijän kanssa semmoinen, niin kuin oltiin sovittu, että käydään ostaa levy. Molemmilla oli se CD-levy, ja sitten istuttiin alas siellä nuokkarilla ja kuunneltiin se levy läpi. Ja sitten oltiin silleen, tää on tää Saint Angerin jälkeen, tää on kyllä maistuu, ai että on kyllä hyvä. Mutta sitten toisaalta nyt tälle jälkikäteen nimenomaan se hyväksyntä, että kyllä sieltä löytyy niiltä Metallican uusilta levyiltä muutama, aina semmoinen 1-2 hyvää biisiä per levy. Et esimerkiksi just tuo That Was Just Your Life, vai mikä se nyt on se eka avausraita siinä. Ja sitten All Nightmare Long, ja sitten Hardwireilta se Moth to the Flame, ja Atlas Rise. Ne on hyviä biisejä. Niin kyllä se jo riittää. Tai tältä uusimmalta se Lux Aeterna. Niin joo. Kyllä niillä pääsee jo silleen vauhtiin, että ei harmita, vaikka ne nyt kuulisi sitten tuolla Olympiastadionilla ne livenä. Ja eipä ne ihan hirveä semmoisia syviä läpileikkauksia niihin uusiin levyihin tai olla tehnytkään ylipäätään. Nyt ne soittaa ne sinkkubiisit ja sitten vaan tykitetään sitä vanhaa hyvää herkkua. Jep. Silloin kun tuli Hardwired-levy, niin siinä oli se, onko se niin kuin ekan sinkun nimi, onko se Hardwired vai onko se jopa Hardwired to Self-Destruct? No kuitenkin tiedät sen biisi, mikä oli nopea, niin rässikaahaus pitkästä aikaa. Niin, siinä mä mietin vaan silleen, että kyllähän, niin kuin, kyllähän tässä nyt tietysti voisi vähän tykimpiäkin nämä riffit olla, että on nämä vähän niin kuin helpon kautta ehkä menty sävellysvaiheessa, mutta sitten kuitenkin mä ajattelin, että no ne kuitenkin saa tällaista ihan kaahausrässiä vielä tehtyä, että niin kuin, jos tässä olisi pikkusen parempi sävellys, niin ei mulla olisi mitään mukinoita tässä, mutta on se jo sellaisenakin, niin jotenkin pisti suupielet niin ylöspäin, kun ajattelee, että siellä ne vaan, kyllä niin kuin vielä vanhakin jaksaa näköjään, ja sitten sama oli siinä Laksitörnä kohdalla, että siinäkin mä ajattelin, että ei tämä varmaan se niin kuin mieleen jäävin riffi on näiden tuotannosta, mutta kyllähän tämä niin kuin, onhan tässä semmoinen jotenkin reipas poljento, että vielä ne jaksaa. Mutta mä sanoisin, että noista jos miettii, että toi niin kuin Metallican viimeisin vaihe, tai tuo niin kuin Robert Trujillo aikakausi, hän on soittanut nyt 3 levyllä, jos et Lulua laske, niin se oli Death Magneticillä ja tuolla Hardwiredilla ja sitten tuossa niin 72 Seasons, mutta ei soittanut vielä Saint Angerilla, koska siinä soitti pop rock. Mutta kuitenkin, niin jos mietitään niin kuin viimeisintä 3 levyn trilogiaa, mitä ne on julkaissut, niin mulle niistä varmaan vierain. No, mulla on vähän hankala sanoa, että kummasta mä tykkään vähemmän, Death Magneticista vai 72 Seasonsista, koska niin musta Death Magneticillä oli vähän se, että no ensinnäkin sitä on hankala kuunnella se Loudness War-jutun takia, että ne on niin puristettu sellaiseksi niin kuin tuubiksi se levy, että vaikka mäkin en missään nimessä ole niin kuin mikään semmoinen hifistelijä, että mähän tykkään kuunnella C-kasetteja ja kaikkea semmoista, eikä mulla mitään ongelmaa niiden kanssa on, mutta jotenkin se Death Magnetic, niin mä niin kuin siitä näillä puukorvillanikin jo huomaan, että toi ei nyt kuulosta siltä, miltä sen pitäisi kuulostaa, että sitten on niin kuin otettu taajuuksia vähän liikaa veke. Ja sitten se, että musta tuntuu, että siinäkin, vaikka niin kuin se oli
huikea ryhtiliike silloin aikoinaan, niin että vielä olisi voinut ehkä pari luonnosta tehdä niistä sovituksista. Et siellä on vähän sitä pullaa, mutta sitten musta sitä niin kuin täytepullaa on vielä paljon enemmän siinä 72 Seasonsilla. Ei sillä, että siinä olisi niin kuin mikään niistä biiseistä varsinaisesti huono, vaan se, että ne on vaan liian pitkiä ja sillä ei ole kukaan tullut sanomaan, että niin tuotte tarvitse soittaa enää 15 kertaa tariffiä. Että se ei siitä niin kuin miksikään enää kasva, että sit olisi pitänyt jonkun niin kuin tosi rajulla kädellä editoida muista niitä biisejä. Niin voisin nyt tehdä semmoisen projektin tässä ennen Helsingin keikkaa, niin että kuuntelis kaikki levyt niin kuin kronologisessa järjestyksessä, ihan kaikki. Sieltä kaikki Garage Daysit ja Lulut ja kaikki mahdolliset. Kuuntelis vaan kaikki kronologisessa järjestyksessä ja sitten ränkkäisi ne ronskisti, että niin kuin paremmuusjärjestykseen ja jos haluat tehdä saman mukana, niin sit voidaan verrata vähän listoja sitten jälkikäteen. Niin, se voisi olla ihan hauskaa, mutta minä en muista ihan tarkalleen, piti kysyä tätä jo aikaisemmin, että olitko se koskaan nähnyt Metallicaa aiemmin livenä? Mie en ole nähnyt. Tämä on mun ensimmäinen kerta. Tämä on mulle semmoinen bucket list-homma, että haluan noin kyllä nähdä kerran elämässä, niin nyt mä saan sen kohta ruksittua. Tuo on tosi kiva. Minä olen yhden kerran päässyt katsomaan 2009 just sillä Death Magnetic-kiertueella Hartwall-areenalla, ja siellä oli kyllä levottoman kovat lämpärit, että nuorta heavy-onnia kyllä hellittiin, kun siellä oli Mastodon tuolta Crack the Sky-albumin kiertueella ja sitten oli tuo Lamb of God Sakramentin jälkeisellä kiertueella, niin siinä oli kyllä semmoinen tykityssetti 16-vuotiaalle, että oksat pois. Kyllä sä oot siellä 16-vuotiaana testopäissä ollut siellä. Kyllä voi veljet. Mutta ikinä en ole ollut tuommoisella isolla niin kuin stadion keikalla. Että semmoinen on vielä kokematta, ja tämä on niin kuin mielenkiintoista just nähdä, että mitenkä Metallica on sieltä niin kuin 90-luvulta lähtien, melkein 30 vuotta ylikin, tahkonnut ihan massiivisen kokoisia stadioneita ja areenoita, ja että mitenkä niin kuin yleisö edelleen saapuu just nimenomaan kuuntelee Eppu Normaalia tai Rolling Stonesia, koska se on semmoinen, niin kuin, että tästä pitää vaan tykätä. Kyllähän siellä on hyviä bangereita, niin kuin ne nuoret sanoo. Jep, ja musta tuntuu, että Rolling Stonesissa alettiin siinä kohtaa, kun ne oli 60-vuotiaita. Tai varmaan jo siinä kohtaa, kun ne oli 50-vuotiaita, koska ennen jotenkin ihmiset ikääntyi nopeammin. Niin siinä kohtaa jo alettiin puhumaan, että pitää mennä sinne keikalle, kun ne kuolee kuitenkin kohta, niin pitää päästä sinne. Niin. Että ehkä se, mitä pitempään Metallica tuossa tahkoon, niin sitä varmempaa on, että kaikki tullaan aina myymään loppuun, koska sitä niin kuin lähemmässä tulee se ajatus, että niin kuin voipi olla, että viimeistä viedään, niin nyt makso mitä makso, niin tuonne pitää päästä. Mennään porukalla katsoa, jaksaako se Larssi polkea niitä Onein tuplia siellä. Että jaksaako enää polkea. Mä toivon, että niin, sanopa. Ei, se oli että se Larsin tuplien polkeminen on ollut jatkuva internetfoorumeiden täyttäjä sillä, että milloin se polkee hyvin niitä tuplia livenä ja milloinka ei jaksa polkea. Ja nyt kannattaa mennä katsoa, kun Larssi on selvästi reenannut ja kaikki. Niin se on mielenkiintoista nähdä sitten, että jaksaako se polkea. Jep, että tuossa on semmoinen jännitys, että se pitäisi melkein ottaa joku vedonlyönti, että osuuko Larsin tuplat kohilleen tänä iltana vai ei. Mutta niin, on kyllä hauskaa se, että kun siitä on kuitenkin tosi pitkä aika, kun sä oot ne nähnyt, 15 vuotta, niin mä melkein ennustan, että siitä huolimatta niin olisi kyllä settilistä 80% sama kuin mitä oli silloin, kun viimeksi kävit keikalla. Jos keikka päättyy Seek and Destroyhin tai Enter Sandmaniin, niin sitten kuten en tiedä, onko 99% keikoista nykyisin päättyy jompaan kumpaan, niin sitten on aika samat setit. Mutta yksi biisi, mitä en silloin kuullut, ja mikä olisi ollut kiva kuulla, niin For Whom the Bell Tollsia ei soitettu silloin, kun olin kuuntelemassa. Ne soitti sen edellisenä päivänä.
Niin nyt toivon, että tällä keikalla pääsee kuulemaan sen livenä. Heitäpä top 3 toiveet, mitkä biisit haluat kuulla? Kun nythän näiden kiertue on se, että ne soittaa 2 erilaista keikkaa, ja me mennään katsomaan se perjantai-keikka, ja sitten sunnuntaina soittaa täysin eri settilistan. Niin me toivon, että sieltä tulisi, me laitan 2 semmoista niin kuin, aika varmaa vetoa, mitkä me haluan kuulla, ja yhden semmoisen vähän jokerin, mikä on tosi harvoin kuultu. Liekkö ihan kourallisen kertoja vaan. Minä haluan kuulla For Whom the Bell Tollsin. Minä haluan kuulla Puppetsin. Se on ihan niin kuin Master of Puppets on vaan se, että se pitää kuulla nyt, kun se on ihmisten huulilla taas pitkästä aikaa. Ton Stranger Thingsin kautta ollut pari vuotta, niin se olisi hyvä kuulla. Mutta minä haluaisin kuulla semmoisen henkilökohtaisen suosikkibiisin Metallicalta teinivuosilta kuin Frayed Ends of Sanity And Justice for Allilta. Siinä on semmoinen se kitarariffi, mistä minä tykkään ihan törkyisesti siinä säkeistössä. Niin se olisi kiva kuulla. Ja hyö ei ole tainnut soittaa sitä kuin ihan vaan niin kuin kourallisen kertoja koskaan livenä. Suomessa soittivat ensimmäistä kertaa ikinä. Et siinä oli tosiaan kuulijallekin tiedoksi oli semmoinen äänestys, että sai niin kuin ihmiset äänestää settilistaa tai jotain sellaista. Ja sitten Suomi oli se maa, missä ihmiset äänesti sen Frayed Ends of Sanityn sinne soitettavaksi. Et se oli hyvä veto suomalaisilta, että sitä sai semmoisen historiallisen hetken sitä kautta. Mutta joo, hyviä valintoja kyllä. Mulla olisi varmaan, jos mä mietin omaa top 3, niin mä en tiedä tuleeko tää, mutta musta olisi tosi hienoa, jos se Orion-biisi tulisi. Koska niin kuin, mä oon vanha basisti itse, ja siinä Orionissa on se mä pystyn sitä tekemään, mutta ei tuli ihan täydellisesti. Joo, se on mun ihan lempiriffejä kuule Metallica-diskografiassa. Cliffi vainaa sen sinne sormilla naputteli aikoinaan menemään. Ja siinä on jotenkin se on semmoinen ihokarvat pystyy hetki, jos se sieltä tulee. Et se olisi tosi kiva. Ja sitten kun mä oon sitä Justice for Allia dikkailu tässä viime aikana, niin Shortest Straw olisi kiva kuulla, mutta musta tuntuu, että ne ei sitä varmastikaan soita, mutta se on tosi tosi hyvä biisi. Ja sitten kyllä mä haluaisin semmoista ihan kovaa rässiäkin sieltä kuulla, niin olisi se Dire Sieve aika kova. Joo, me mietin kanssa Dire Sieve olisi tosi kova. Ja minun täytyy, mie teen tämmöisen niin kuin nössöihmisen vaihdon tässä. Mie vaihan sen Puppetsin pois sieltä. Mie otan toisen tämmöisen niin kuin jokerin, että minä haluan kuulla se For Whom the Bell Tollsin, ja haluan kuulla Frayed Ends of Sanityn, ja sitten minä haluan kuulla No Leaf Cloverin, mikä on sieltä SM-levyltä, ja se on ainoa niin kuin tämmöinen levytetty versio biisistä, niin sitten se olisi kiva kuulla sitten itse niin kuin keikalla. Et se on kaksi tämmöistä niin kuin deep cutsia ja yksi semmoinen niin kuin varma siihen, koska me haluan nyt uskoa, että kun ne sanoo, että 2 täysin erilaista settilistaa, niin niitä lekahittejä kyllä riittää molempiin keikkoihin, mutta minä toivoisin, että niillä on sen verran pelisilmää, että ne soittaisi vähän sellaista niin kuin harvinaisempaa settiä kanssa. Sekä ei mua haittaisi yhtään, jos vaikka toi James kaivasi jostain Stetsoni esille ja vetäisi yksinään jollain kunnon country-kitaralla tuo Mama Said, mitä ne ei kai niin soittele oikein yhtään. Mä tykkään niistä niin country-biiseistä, mitä niillä oli kanssa silloin. Ne oli Mama Said ja sitten oliko se Low Man's Lyric, oli tuollainen niin Reloadilla ja olikohan siellä vielä joku 3, vähän niin kuin countryhtava biisi. Mutta se oli semmoinen, että sen niin kuin hylkäsi ihan täysin Reloadin jälkeen, että ihmiset ei halunnut semmoista outlaw country metallikaa, vaikka niin kuin mulle se olisi ihan maistunutkin. Mutta ehkä Jamesi joskus vielä tekee 70-vuotiaana semmoisen outlaw country soololevy, mikä olisi kyllä tosi siisti. Silleen Johnny Cashin American Recordings henkisesti. Jep, ja se on nyt sen näköinenkin, että se sopisi hyvin semmoiseksi niin kuin mikä se on, Waylon Jennings, se mitä ihmistä aina ajattelee, kun ne miettii tuommoista outlaw country-hommaa, niin että siellä on niinku
nyt sillä alkaa olla niin ruttunen naama, että se voisi tehdä. Minulla on semmoinen paha tunne takaraivossa nyt, että kun me heitettiin ilmoille semmoisia niin kuin biisejä, mitä me halutaan kuulla, niin todellisuudessa niin sitten tulee soittaa jotain Saint Angerin Invisible Kidia ja sitten Reloaded Slitheria ja Loadilta Ain't My Bitch ja mitä näitä tämmöisiä niin kuin herkullisia. 2x4 ja, joo. 2x4 ja mikä se oli House That Jack Built. Joo, ja sitten tulee se koko Lulu-albumi vaan kokonaisuudessa ja sitten otetaan joku spurgu sieltä stadikan reunalta vaan lukemaan ne luuriidit ja nämä sanat siihen mikrofoniin. Ja... Jep, se voisi olla kyllä. Synkän käänteen ottaisi meidän poikien ilta. Mutta joo, tuossa kun sanoit aikaisemmin, että niin kuin lähdenkö messiin siihen, että kuuntelin sitten kaikki levyt läpi, niin muuten voin lähteä, mutta mä kuuntelin sen Saint Angerin vasta ihan vähän aikaa sitten. Mä kuuntelin sen yhdellä istumalla alusta loppuun, ja silloin mä vaan totesin, että mä en niin fyysisesti kykene tähän toista kertaa. Että musta ei ole kuuntelemaan tätä enää toista kertaa alusta loppuun. Että se oli jossain kohtaa, niin se on niin sakeeta se setti siellä niin kuin loppua kohden sillä levyllä, että ei sitä vaan niin kuin... Että se oli muutama, mikä se oli, Dirty Window vai mikä se biisin nimi on? Onko se Dirty Widow vai Window vai? Siitä on aikaa, kun me on kuunnellut sen. Niin. Jep, no kuitenkin, niin se silleen yllätti, että siinä oli semmoinen tosi yksinkertainen riffi, mutta se oli ihan niin kuin aika hyväkin se riffi. Niin se oli ainut niin kuin semmoinen positiivinen yllätys sillä levyllä. Mutta niin kuin huonot hetket oli vielä paljon huonompia kuin mitä mä ikinä pystyn kuvittelemaan. Että vaikka ne nyt on koittanut sitä akkariversiona uudestaan jotenkin elvyttää sitä, mikä se oli All Within My Hands, joo. Niin kyllä se on sillä levyllä, kyllä se on... En edes sano, mitä se on, mutta se on niin kuin jotenkin se, ja siinä on se jamesi äänikin, niin vaikka se on tarkoitettu, että nyt sitä kato, James tuo semmoista hulluutta, kato tää, että kun se niin kuin hajoaa toi ääni sinne, niin se on, kato, se on niin kuin sekopaista semmoista, niin kuin, vitsi, että se on niin kuin rohkea veto itse asiassa sille, mutta ei se... Musta se on vaan, silleen vaan kun sitä kuuntelee, niin musta se kuulosti vaan niin kuin nololta, ja mä ajattelin, että tuossa on kuitenkin niin tosi hyvä laula, ja sitten tätä ei olisi ikinä pitänyt niin kuin julkaista ihmisten kuultaviin tämä homma, että tämä on niin isolla marginaalilla musta niin kuin huonointa laulamista, mitä se on koskaan niin kuin tallenteella tehnyt. Joo, tuosta tulee mieleen, on semmoinen YouTube-ukko kuin Bradley Hall, joka tekee tämmöisiä musavideoita tuolla, tai musiikkiaiheisia videoita YouTubessa ja somessa muutenkin, niin hänellä oli joku semmoinen video, että kuuntelen koko Saint Angerin ja lopetan vasta sitten, kun tulee huono biisi vastaan. Ja sitten se siinä se näkyy vaan video, missä se istuu niin kuin pöydän ääressä, Saint Anger soi, koko levy soi sen ajan, mikä kestää vähän reippaan tunnin, ja sitten kun se levy loppuu, niin se vaan ottaa kuulokkeet päästä ja hetkinen, nämä ei ole missään kiinni. Hervottoman hauska video 5 sekunnin vitsin vuoksi. Jep. Ja toi on ihan semmoinen, tai on hauskaa, että YouTubessa on ihan sellainen alagenre-videoita, missä niin kuin ihmiset koittaa tehdä Saint Angerista hyvän levy. Ja sitten ne vaan niin kuin, että jos me vaan korjataan toi snare-soundi tuohon, ja jos me vaan vähän näitä sovituksia vähän veitää tiukemmaksi, jos me vaan vähän saadaan niin tuo säröstä saadaan vähän väkivaltaisemman kuulun, niin kyllä täällä on hyvä levy täällä alla. Että se on niin kuin just sellainen niin kuin neuvotteluvaihe, että ihmiset vaan haluaa hyväksyä sitä, että ne olisi voinut tehdä huonon levy. Niin se on kyllä hyvä, mutta siinä on vaan, niin kuin, se vaan pitää pari juttua korjata. Tämä olisi tosi hyvä levy, jos kaikki tehtäisiin toisin. Niin, Metallica on jännä bändi siinäkin mielessä, että niillä ei niin kuin B-puolia oikein yhtään, että niillä on vaan noita covereita. Mä joskus niin kuin koitin löytää, että kuunnellaan nyt niin kuin pelkkiä Metallica B-puolia, niin en mä löytänyt mitään sieltä. Ei, kaikki julkaistaan, mikä tehdään. Kaikki julkaistaan, mikä tehdään. Jep, että se oli just silloin loading-aikanakin, että kaikki julkaistaan, mitä tehdään. Niin. Jos on James kerran ottanut
päivästä aikaa istunut alas ja ihan biisin tehnyt, niin kyllähän se itse levylle pistetään saakeliin. Niin. Mutta tämä saattaa kuulostaa semmoiselta, että aika paljon keskitytään negatiiviseen, mutta tässä on sama se yhtymäkohta Star Wars-leffojen kanssa, että se tosissaan se on, silloin kun se tavara on hyvää, niin sen parempaa ei tältä maapallolta löydy. Mutta silloin kun se on huonoa, niin voi veljet se on huonoa, mutta sitä rakastaa vihata sitä bändiä ja sen tuotoksia, jonka takia raahataan itsemme keikalle. Ja pitäisikö vielä niputtaa tähän se, että Kalle, minkä takia Metallicasta kannattaa olla täpinöissä? No varmaan se, minkä nyt voisi ajatella semmoisena ihan defaultti-hommana, niin on niin kuin törkeä hyviä riffejä, törkeä hyviä biisejä, mitä ne on aikoinaan tehnyt, ja vallankumouksellista kamaa siihen aikaan, ja niin poispäin. Mutta jos mun pitäisi niin kuin keksiä joku semmoinen tosi konkreettinen asia, mikä on niin kuin kiistämätön asia mun mielestä, niin se on James Hetfieldin oikea ranne. Tai lähteekö se ranteesta? James Hetfieldin oikea käsi, koska niin kuin se downpikkaus, mistä mä oon tässä podcastissakin joskus maininnut nopeasti aikaisemmin, niin se on sellaista, että se vetää niin kuin ihmismielen nöyräksi, kun sitä kuuntelee. Etenkin nyt, kun se on hitto 60 kohta niin kuin eläkeläispappa, ja sitten se niin tosiaan kuulijalle tiedoksi, että kun me puhutaan downpikkaamisesta, niin tuolla kitaramaailmassa monesti, jos semmoista nopeata heviä niin tynkytetään menemään, niin tehdään alternative pickingia, missä joka toinen pikkaus tulee niin kuin alhaalta ylös ja joka toinen tulee ylhäältä alas, ja sillä tavalla saat aika paljon nopeammin soitettua sitä kitaraa. Mutta sitten jos jokainen lyönti on alaspäin, että ikinä et niin kuin kieltä soita ylhäältä alas, niin sitten sitä kutsutaan downpikkaamiseksi, ja se on fyysisesti paljon haastavampaa soittajalle kuin se, että niin kuin joka toinen tulisi sieltä ylhäältä alas niitä lyöntejä sillä plektralla. Ja James on paras siinä downpikkaamisessa. Musta tuntuu, että siitä on aika hertainen yksimielisyys noissa musiikkidikkaripiireissä, että se on se Jamesin lahja maailmalle, se ilmiömäinen oikea käsi. Siihen on aika hyvä ehkä niputtaa tämä aihe tällä kertaa. Kiitos kuuntelusta. Semmoinen pieni julistusasia tässä, että myö tämän jakson jälkeen niin jäädään vähän pohdiskelemaan tätä podcastia ja täpinöissä homman tulevaisuutta. Vähän ehkä mietitään jotain formaattimuutosta tai jotain kivaa pientä jännää, mutta nyt ei hetkeen ole tulossa jaksoja, että älkää siitä hämmentykö, ja kiitokset kaikille, jotka on tähän mennessä kuunnellut. Joo, kiitoksia joka ikiselle ihmiselle, joka näyttää jaksanut tässä kuunnella. Meillä tulee tämän jakson myötä 25 täyteen. Jep. Se on musta semmoinen hyvä niin kuin välietappi siinä kohtaa miettiä, että miten tätä touhua. Sitten silloin kun me tämä aloitettiin, niin me ajateltiin, että me tehdään tämä siltä pohjalta, että pitää olla niin kuin hauskaa koko ajan, ja tämä ei saa tuntua semmoiselta, että nyt niin kuin pitää tehdä tätä, vaan että me tehdään tätä sen takia, koska meistä on keskenämme tosi mukava jutella ja mukava intoilla asioista, ja tällä ollaan vähän meidän ystävyyttä elvytetty uudestaan, kun asutaan ihan eri puolilla Suomea tätä nykyään. Ja tiedätkö, kun suomalaiset miehet, niin ei ne voi vaan silleen soittaa ja kysyä, että mitä sulle kuuluu, vaan pitää olla joku projekti. Kyllä. Tämä oli meidän tämmöinen projekti. Joo. Eli me nähdään ja kuullaan ehkä sitten tulevaisuudessa vähän erilaisissa merkeissä. Mutta kiitos kaikille, ja kaikkea hyvää tulevaan. Kiitoksia näistä ajoista. Ja lähdetään tästä kuule kevätlaitumille, kesälaitumille. Kuunnellaan kovaa rässiä, ja heitänpä vielä mun ihan viimeaikaisimman intoilun aiheen, mikä on niin brasilialainen rumputaiteilija Eloy Casagrande, mikä on Slipknotin uusi rumpali. Mä dikkaan siitä, se takoo tuplia ja kyrpän. Lyödään ylävitoiset, jos tavataan jossain maailmalla. Tämä on Täpinössä podcast, ja tavataan ensi kerralla.